Tervetuloa kuulemaan Visma Procedo hankintajärjestelmästä. Tästä etusivulta voitte nähdä erilaisia hankintayksikön tiedotettavia asioita. Siirtykäämme hankintaan. Tuotteita voidaan tilata aiempien tilauksien pohjalta, toimittajakohtaisesti, laajennetun haun perusteella tai suosikkien mukaan. Hakusanan voitte syöttää tähän kenttään. Kyseiselle henkilölle tämän hakusanan pohjalta tulee 5 eri tuotetta. Tuotteita voimme vertailla tätä kautta. Tässä näette vierekkäin 2 tuotteen tiedot. Kyseiset tuotteet siirrettiin ostoskoriin. Halutessamme voisimme lisätä sinne myös muita tuotteita eri toimittajilta. Käymme tarkistamassa kyseisen tilauksen ohjatut tilioinnit. Toimituksen vastaanotoksi voidaan asettaa myös eri osoitteita. Tämä kyseinen toimittaja antaa mahdollisuuden toimituspäivän valintaan. Toimittajalle voimme lisätä kommentteja tämän kentän takaa. Kommentteja hyväksyjälle liitetään tähän. Kun tilaus lähetetään eteenpäin, se siirtyy ensimmäiseksi hyväksyntään, jonka jälkeen se vasta lähtee kakkokauppatoimittajalle eteenpäin. Kiitoksia ajastanne.